kaiken pois. Rikkaille verohelpotuksia ne jakaa. Kuulemma sillä talous pelastuu. Vittuun leikkausten kanssa sattuu, kun näen kurjuutta enemmän. Kuka on syypää? Sitten on saksikäsi Riikka, joka leikkaa. Se sanoo, et menkää köyhät töihin vaan. Samalla leikkaa työttömyysturvasta kaiken, syyttäen maahanmuuttajia kaikesta. Vittuun valheites kans Sattuu kun näen kurjuutta enemmän. Joku on syypää. Perustuslaki kulmakivi meitä suojaa, luotu et oltais tasavertaisia. Mutta jos rahan teko sen takia kärsii, sitä voi lähteä sitten muuttaa.